Hirvi. Hampaaton läski on syömässä täällä nyt Chef Lundénin pirripirrin kanaräppiä. Spoilerilla, tuoreilla kasviksilla ja pirripirri kastikkeella täytetty räppi. Noin, että eiköhän testata, onko tässä yhtään potkua. Pirripirrihän on semmoinen silli. Otetaan sieltä räppi esiin. No tuoksu on ihan ok kyllä tuossa. No, sitten vaan maistamaan. No. Tuommoinen pieni hehku tuota tulee. Tämä on kyllä semmoinen, että tätä pystyy ihan vauvasuukin syödä. Saisi olla kyllä enemmän potkua. Joku vähän omituinen makukin tuossa on. Ei ole ihan silleen mitenkään superherkullinen. Tämä oli kyllä vähän pettymys itselle. Odotin paljon enemmän. Ei kyllä tule varmasti toista kertaa ostettua. Tuolla on vähän kovia rehunpalasia. Joo. Annethan tällä nyt arvosnaksi 2,5/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan vähän punaista maitoa. Oi. Tekipäs se höpöä. Noin, mukavat päivät. Se on morjes.